Aloitellaan sitten ottelun jälkeistä lehdistötilaisuutta. Jypille tänään rankkareiden jälkeen voitto. Jere Härkälä pitkän kaavan kautta veetti ja teki päästä toisessa erässä tasoihin ja sitten vielä ohikin siinä. Lopussa kuitenkin sitten rankkareilla tuli tosiaan takkiin. Minkälainen kokonaisuus oli sun mielestä tämä että tänään? No aika sekava meidän osalta, että paljon sattui ja tapahtui mun mielestä ehkä molemmissa päissäkin, että ihan ekat vaihdot oli meiltä peli ok, mutta sitten Jyppi sai mun mielestä eka erään niin kuin semmoisen otteen ja saivat luotua meitä paremmat paikat. Toiseen erään tultiin myös aika vaisusti, että siinä oli pitkä pätkä, että oltiin omissa ja jouduttiin puolustamaan pitkiä pappeja. No sitten maalivoimaa ihmeellinen, että sieltä saatiin maali tehty, niin sen jälkeen täysin erinäköinen joukkue ja saatiin luotua siinä. Toinen maali ja myös varmaan olisi ollut enempääkin paikat siihen erään loppuun, että se oli vahva se erään loppu. Sitten kolmanteen erään, niin ei voi tuolla tulla pelaa alivoimaa, täysin niin kuin laaja maali tuohon alkuun ja sen seurauksena sitten ehkä pieni arkuus siihen peliin, mutta sitten päästiin kuitenkin mukaan siihen jollain tavalla ja saatiin rohkeutta pelata sitä kolmatta erää ja molemmilla siinä paikkansa ja jatkoajalla molemmilla ylivoima ja kaveri oli tänään sitten parempi, kun ei tehty yhtään rankkaria. Kiitos, se oli ihan kattava tiivistys pelissä ja tuntuu siltä, että samassa matsissa oltiin. Mennään sitten Jukka Rautakorve puoleen, niin siinä tosiaan, mitä tuossa kollega kuvailikin, niin S-sat sai ottaa ainakin siinä vaiheessa, kun nousivat rinnalle ja ohi, mutta muuten siinä oli Jypillä paljon hyviä vaiheita, vai miten itse niputtasit yhteen tämän illan? Joo, ensimmäinen vaihtokierros oli semmoinen tunnusteleva meiltä, tässä tuli siinä niin kuin, oli tavallaan niin kuin valmiimpi, mutta sitten selvästi parannettiin 15 minuuttia, kaira oli todella hyvää, toka kaira reilu 10 minuuttia. Tosi hyvää ja sitten kun S-sat sai sen tosiaan sen yhden maalin, niin sitten se toisen erän niin kuin tavallaan vajaa kymppi, niin oli ehdottomasti niin kuin henkisesti jotenkin sellainen, kun sä hallitset peliä, et saa maaleja, että kaveri saa niin kuin ensimmäistä tavallaan paikasta maalin, niin kyllä se oltiin selvästi niin kuin henkisesti vähän rikottiin peliä ja S-sat sai otetta ja tosiaan teki, tai olisi voinut tehdä sen kolmannen vielä, mutta Veini oli loistava maali siinä kohtaa. Kolmas oli sitten ehkä pikkusen kuitenkin meille päin, niin kuin jos ajatellaan maalipaikkoja, että siinä oli varmaan niin, omalla tavalla niin kuin tasaisin erä semmoista, että siinä oli tavallaan kun maalista pelattiin, mutta ehkä sitten kuitenkin jokunen tilanne enemmän, muutama vastahyökkäys oli kyllä, niin kuin S-sat on tosi hyvä riistojoukkue, työntää kaksi hyökkääjää kyllä aika nopeasti keskialueelle, että siinä ei kyllä saa yhtään kurvailla väärään suuntaan, että se oli koko illan tietynlainen teema ja nimenomaan toka erässähän näin niiden maalien jälkeen, niin tapahtui juuri sitä, että sitten me oltiin niin kuin hajotettiin sitä omaa viisikkoa. Mutta joo, kirjamaalin peli oltiin, tai pelattiin paremmin, ehdottomastikin Porissa pelattiin. Silloin voitettiin jatkoajalle ja nyt oltiin sitten peli sitten niin kuin isossa kuvassa vähän ehkä niskan päällä kyllä, jos puhutaan niin kuin maalipaikoista kokonaisuudessaan. Mutta eihän se mitään, maalin pelihän tässä tuli alivoima hyvä. Erittäin hyvä alivoima pelaamista. Siinä ei kovin isoja tuntia päässyt tekemään ja se oli antoi meille myös hyvän voiman tuohon ja Veini maalissa ja pusti sen maalit ja siinähän tavallaan ehkä tänään oli ne ratkaisut, miksi tämä peli voitettiin. Kiitos. Otetaan median kysymyksiä. Radio Keski-Suomalainen Jere Korkalainen. Kysytään Jukalta. Useampaan otteeseen puhuttu siitä, miten tärkeää on, kun semmoista erityisosaamista eri juttuihin löytyy joukkueesta, niin tämä oli nyt kauden toinen rankkarikilpailu. Molemmilla kerroilla Juuso Puustinen on ollut isossa roolissa, niin varmaan voidaan sanoa, että siinä on semmoista tietynlaista erityisosaamista. No ehdottomasti joo. Hänellä on hyvä itseluottamus ja on tehnyt myös ihan varsinilla pelialla myös näitä rankkarimaaleja, että on niin kuin, hänellä on erilaisia tavallaan etukäteen olevia asioita, mitä hän niissä tekee, vähän erilaisia, että vaihtelee niitä. Että on hyvä antaa semmoista tietynlaista voimaa ja itseluottamusta kaiken näköiseen pelaamiseen. Ja yksi on totta kai jääkiekko on tämmöinen erikoistilanne pelaamista, vaikka rankkari yksi semmoinen, mutta myös AV ja YV, että ne on tärkeitä asioita, että niin kuin löytyy semmoinen osaaminen ja repertuaari. Että niin kuin ehdottomasti niin kuin alivoiman pelaaminenkin tänään, niin olihan se erittäin hyvää. Niin kuin tässä oli oikeastaan kaikissa vieraspeleissä, kun pelattiin 3 vieraspeliä, niin oli myös erittäin hyvä alivoiman pelaamista. Että on löytynyt hyvä formu siihen ja Usko ja Neliö ja Molari yhdessä, niin pelaa hyvin kimpassa. Selvä. Tämä tilaisuus on päättynyt.